Ja kotiutuksiin. Kiva tämmönen sekainen. Siis tää voi maksaa vaikka 20 kiloa. Ihan hyvin. Tai vaikka 150 kiloa. Vaikka 150 kiloa. Ja naps. Mikä on minimikotiutus? Koetaan saada 3x startti. Joo, se voi olla ihan kiva. Arvaa mikä mulla on nyt mielessä. No, 2 tonnin osto. No sehän se. Sehän se. Ja... Joo. Aha. Hyvä tahti, hyvä tahti. Ei, nyt ei me autopilotilla. Rupesit vähän ajaa. Ei, nyt otetaan tuosta. Ja vieläkö? Hyi saatana! Mitä vittua nyt? Hyi saatana, Teupo. hyi saatana. No niin, katsotaan. Ei voi vielä pysäyttää. Tää ajetaan nyt. Mikäs tässä on? Ootappa nyt. Et kai... No, ymmärrän, ettei enää, mutta... Joo. Tahti on kyllä aika hyvä. Ihan ok. Joo, ihan ok. Sulla oli 2 tonnin osto mielessä. Mulla oli mielessä. Olisiko terä? Ai jaa. Joo. Mulla oli haju. Pikku haju. niin, joo. Aivan. Hetkinen. Aivan. Ihan oikeesti hetkinen. Aivan, joo, aivan. Niin sä... Hetkinen. Onko tonne vielä? Onko peräseinälle vielä? Se Teräseinä. on Maxvini. No vittu, on tuokin hyvä. on tuokin hyvä. Oi jumaliste. On pikkusen käynnissä. On vähän lähtö. Tämäkin hälyttää. Tämä osuma. Joo. Vaikka noin on päällekkäin. Silti. Niin. Silti toi 5 satsumaa, joo. Ja sitten hiastellaan. Nyt me huustellaan. Nyt on aihio oikeesti. Nyt on oikeesti aihio. Nyt me huustellaan. Annapa. Et uskalla. Anna tuokin. Et Anna. Hyvin. Voi. Se voi olla. Se voi olla. Hälyttää. Se on aivan helvetisti. Hälyttää. Joo, Hälyttää. se olisi aivan helvetisti. Nyt haisee raha. On. Ui saa. Silti päätyy. Todella hyvä. Paljon. 3300. 3143. Mitä vittua? Ok. Herra isä. Herra isä, aikaa on. Sitä on. Se on poliisispinnit, jos splittaa. Ja viisäksen. Mitä vittua? Aja saatana nyt. Okei. Erikoinen. On aika jännä skripti. Helvetin erikoinen. Ootappa nyt. 5 pinniä. Tämä on poliisipinni kertoimilla. Vai? Niin, ja siihen väliin. Viisaksi. Hälytä nyt saatana viisaksi siihen miltä vittu. Se on miljoona silti. On se. Tuhansia. Joo. On siis oikeesti 3 tonnia. Joo, mutta ei se miljoonaa ole. Ei niin. Mutta lähellä. Vähän liioitteli. Juu. Aja, niin. Mitä helvettiä? Miten tuo on 9 kiloa? Aha. Joo. Aika huonosti meni tää. Aika huonosti meni tää. Ja Aja. Anna. Ja. On se hyvä. Ja. Onneja. On se tuhansia. Puhutaan tuhansista. Joo. Tässä puhutaan, joo. Joo. Jaha. Odotaan, ettei me päällekkäin mielellään. Joo. No, No, saa sinne suorittaa. sitten on terälupa laittaa. Ai ja, Wildreili. Ai saatana. Anna se väli. Ei se vittu hälytä. Dead spinni, Hyi helvetti. Vittu Wild Reeli, mieti. Tossa rupeaa oikeesti olemaan käppi lähellä vittu, kun tuohon täräyttää. Wild Reelin alkaa olemaan käppi lähellä, juu. Ai saatana. Mutta... En minä sano, että tää huono on. Ei tästä nyt hirveästi voi valittaa kyllä. Wild Reel on sulla Maxwini oikeesti. Minusta tuntuu kanssa. Se olisi ollut. Oli vikalla nyt joku. Peräkkäin. 1, 2, 3. Joo. Ai saatana. Helvetti. Vedä. 5 ja 2. No on tämäkin hyvä. No paina sieltä sitten toi Valavuori Juu. X-Raceista. No Ai jaa. joo. No tonni päälle. Ei oo ihan. Joo. On se hyvä. Oli mielessä. Oli mielessä. Ei siitä sen enempää. Terve. 20 keijoa. 20 keijoa. Joo. Mitä ei vittua oikeesti. Aika sairas. Mikäs tää homma nyt oli? Ai jaa, niin, se on tommonen... Joo, mullakin 500, joo. Se on noin 3